Mä olen Alhosen Juha, Lounais-Suomen poliisilaitoksen Turun pääpoliisiaseman lupavalvonnasta. Mä olen työurastani viimeiset 20 vuotta, niin kuin Heikki mainitsi, niin kuluttanut ravintoloihin liittyvien tehtävien parissa. Paljon aurioissa vettä kerennyt virrata tänä aikana. Ravintoloissa tapahtuu paljon iloisia asioita, mutta myös paljon ikäviä asioita. Nyt kun tilaisuus kerran on annettu, niin on hyvä hiukan kehua retostella. Meillä on nimittäin Turussa tilanne aika hyvä, eikä välttämättä muuten, mutta niin meillä yhteistyö Heikin firman kanssa pelaa kyllä sujuvasti ja moitteetta. Me tehdään valvontaa yhdessä ja tiedonvaihto molempiin suuntiin sujuu. Lisäksi mä olen hämmästellyt sitä tuolla meidän talossa, että mä olen saanut täyden työrauhan näinä vuosina. Ajat on taloudellisesti meidänkin hallinnossa ollut viime vuodet aika vaikeita, mutta ehkä meidän talon johto on kuitenkin ymmärtänyt sen, että ravintolamaailma on sellainen, että se vaatii poliisissakin yhden hiukan asiaan paremmin perehtyneen henkilön. Mulla ei ole nyt mitään PowerPoint-esitystä. Mä puhun varsin lyhyesti. Kyselkää sitten, jos jotain kysymistä tulee. Ja sanottakoon, että mä puhun nyt vain sitten Turun menettelytavoista. Sitä en tiedä, miten muualla maassa poliisi näitä asioita hoitelee. Mutta mä ymmärsin, että mua pyydettiin puhumaan hiukan tästä lupaprosessista ja miten se kuvio meillä kulkee. Niin haetaan sitten vähittäismyyntilupaa, anniskelulupaa tai ravintola- ja jatkoaikalupaa, niin lausuntopyyntö meille tulee sähköisenä. Ennen muinoin ne tuli semmoisena vähintään sentin nippuna paperia, mikä oli kyllä siinä mielessä hyvä, että jos sä jaksoit ne kaikki lukea läpi, niin tiesit kyllä varmasti, että mitä haetaan ja mistä puhutaan. Ja nyt kun se lausuntopyyntö tulostetaan, niin sieltä tulee 1A4, missä on luvanhaltija, ja siinä mahdollisuus lukee, että haetaan uutta lupaa. Ja toinen sivu, jos sellaista on, niin se on sitten se pohjapiirros siitä anniskelualueesta. Et välillä kaipaisi niitä vanhoja hyviä aikoja, kun sitä paperia tuli ja paljon. Et lausunnonpyynnöistä ei tänä päivänä kovin paljon niin kuin irti saa, mutta onneksi on sähköposti ja puhelimet keksitty, että sitten voi kyllä niin kuin perään soitella, et esimerkiksi minkälainen ravintolan toiminta-ajatus on, minne sitä lupaa haetaan. No, sen jälkeen, kun se lupa on meille tullut, niin meillä lupayksikkö tarkistaa siinä lupahakemuksessa olevien henkilöiden taustat. Lähinnä pyritään poimimaan sieltä pois sellaiset henkilöt, kenellä on kovin laajaa rikollistaustaa tai sitten muuten ei ole taloudellisia edellytyksiä siihen anniskelutoimintaan. Sen jälkeen, kun tämä on tehty, niin asia siirtyy sitten mulle tuonne meidän lupavalvonnan puolelle. Jos on kyseessä jo olemassa oleva ravintola, minne vaikka haetaan nyt määräaikaisen luvan jatkoa, niin homma etenee meillä sillä tavalla, että ensin käydään läpi rikosilmoitusjärjestelmä. Katsotaan, mitä siellä, minkälaisia järjestyshäiriöitä siellä ravintolassa on vaikka viimeisen vuoden aikana tapahtunut. Sen jälkeen mennään hälytyskeskuksen järjestelmään, minne hälytyskeskus kirjaa kaikki tehtäväilmoitukset ja käydään läpi sieltä, minkä takia johonkin tiettyyn ravintolaan on poliisia kutsuttu. Ja minkälaisia ne tehtävät yleensä on ollut. Tässä vaiheessa monella ravintolalla on se pelko, että sieltä poimitaan ihan kaikki. Esimerkiksi jos ravintola edestä on lähtenyt rattijuoppo, niin sekin katsotaan haitaksi sille ravintolalle. Mutta näin se ei pitäisi olla ja näin se ainakaan Turussa ei mene. Et meillä on aika tarkkoja siitä, kun sieltä lähdetään niitä tehtäviä poimimaan. Et jos ei selkeästi ole todennettavissa se, että se tehtävä, minkä takia poliisi on ravintolaan kutsuttu, ei johdu siitä ravintolasta. Esimerkiksi vain sen ravintolan edustalla kulkevista ihmistä, niin me ei sitä huomioida siinä lausuntomenettelyssä. Se jätetään kylmästi sivuun.
No jos haetaan ihan uutta lupaa, niin silloinhan mitään historiatietoja ei ole olemassa sitä ravintolasta. Tarkoittaa sitä, että mä hyppään ratsaille ja tietysti riippuen hiukan siitä ravintolasta, minkä tyyppinen se on, minne lupa haetaan. Lähdenkö mä paikan päälle katsomaan sitä, minkälainen sen ravintolan lähiympäristö on, mahdollista aiheutuuko siitä häiriötä asun ympäristölle, sen toiminnasta. Jos haetaan terassia, niin miten lähellä lähimmät asunnot on. Ja siinä sitten lähdetään miettimään taas sitä, että täytyykö ehdottaa sitä, että anniskeluaika sillä terassilla päättyy kello 22.00. Mutta linjanveto on hirveän vaikeaa. Esimerkiksi kulman takana saattaa olla toinen ravintola. Siinä asuntoja esimerkiksi on yläpuolella. Ja sen anniskeluaika ei ole rajoitettu. Niin siinä tulee sitten taas nämä yhdenvertaisuuskysymykset vastaan, mitä me joudutaan väkisinkin miettimään. Välillä sitten mennään aluehallintoviraston tarkastajien kanssa katselmukselle. Käydään sitten myös ne sisätilat läpi, jos uutta ravintola ollaan hakemassa. Ja nämä kootaan sitten kaikki ne tiedot yhteen. Mä kerään ne yhdelle lapulle ja ne lähtee meille tuonne meidän lupatoimiston päällikölle, joka sitten niiden henkilötarkastusten perusteella sekä mun antamien tietojen perusteella sitten tekee sen poliisin varsinaisen lausunnon ja se lähetään sitten sähköisesti taas sitten aluehallintovirastoon takaisin. Tämä niin kuin tässä näin lyhykäisyydessään. Et meillä niitä papereita ei pyörittele kuin korkeintaan 3-4 henkilöä, kenen kautta ne kulkee. Sen jälkeen ne palautuu takaisin Heikin porukalle. Sitten tuosta poliisin suorittamasta ravintola kautta anniskeluvalvonnasta, niin se pitää oikeastaan sisällä kaksi eri osiota. Helpompi tapa on se ensin, että istutaan vain työpöydän ääressä ja selataan rekistereitä ja katsellaan, mitä ravintoloissa on tapahtunut. Mä teen sen esimerkiksi joka kuukausi noin ja käyn läpi aika pitkälle kaikki Turun ravintolat ja katson, että mitä siellä on tapahtunut. Ja tämä taas auttaa siihen, että jos todetaan, että jossain on selkeästi ongelmia enemmän mitä normaalisti, niin päästään heti puuttumaan siihen. Ellei se ole aivan räjähtänyt käsiin, niin me otetaan ensi yhteyttä ravintoloitsijaan ja kerrotaan tilanne ja annetaan mahdollisuus reagoida ja puuttua siihen ongelmaan. Mietitään ehkä yhdessä, että mitä sille voi tehdä. Jos tämäkään ei auta, niin sen jälkeen sitten aletaan miettiä Heikin porukan kanssa, että mitä asialle tehdään. Me sitten joudutaan sitä sitten väkisin sitten aluehallintovirastoon raportoimaan. Mutta meillä on pääperiaate aina se, että annetaan ensin ravintolalle mahdollisuus korjata se asia, jos ei siihen halua, ja sen jälkeen sitten lähdetään ajamaan asiaa eteenpäin. No, toinen hiukan työlämpi osa sitten ravintolavalvontaa, mikä kaatuu Turun poliisissa aika pitkälle meikäläisen harteille, on sitten tuo kenttävalvonta. Meillä ei sitä oikeastaan juurikaan ketään muu tee kuin minä. Tietysti sitten hälytyspartiot, jotka sitten keikolla ravintolassa käy, niin he tekevät sitten omia havaintojaan tarpeiden mukaan. Mutta heille ei juurikaan ole aikaa siellä lähteä sen enempää mihinkään puuttumaan. Ja kun mä lähden liikkeelle, niin se mun suorittama valvonta on aika pitkälle sitä. Sen voisi tehdä kovin räyhäkkäästikin. Mennään sisälle ovia potkia ja ammutaan kattoa, mutta niin kuin pääperiaate on kuitenkin se, että luodaan se kuva, että valvotaan, mutta se tehdään kuitenkin hyvässä hengessä. Et mä sinne ravintolaimen sisälle, jos siinä ovella ovimies seisoo, niin yleensä mä tarkistan hänen järjestysmieskorttinsa, että se on voimassa oleva tai ylipäätään kortti löytyy. Sen jälkeen luodaan yleissilmäys sinne ravintolaan, katsotaan alaikäiset,
asiakkaiden kunto ja mikä se yleiskuva noin muuten siitä ravintolasta on. Katsotaan, että henkilökunta on asianmukaista. Ja joskus katsotaan lupapaperitkin, mä tiedän kyllä yleensä, että ne kunnossa on, että mun ei niitä tarvitse sen enempää lähteä läpikäymään. Jos ei mitään huomautettavaa ole, niin mä kuitenkin pyrin aina siihen, että mä ilmoitan henkilökunnalle, että poliisi kävi paikalle, että kaikki oli kunnossa. Ei mitään ongelmaa, että hyvät illanjatkot, mutta jos tietysti jotain puututtavaa oli, niin sitten joudutaan hiukan vakavammin keskustelemaan asiasta ja yleensä otan tiedot ylös ja sitten laitan siitä Heikin firmalle tarkastusilmoituksen ja he sitten jatkaa sen asian käsittelyä. Jostain syystä ravintolalla on edelleen semmoinen piintynyt käsitys siitä, että poliisi on semmoinen paha peikko, joka tulee ja vie luvat. Pitäisi kuitenkin vaan enemmän valalle saada sitä käsitystä, että vaikka poliisi valvova viranomainen onkin, niin me ollaan kuitenkin myös se instanssi, jonka puoleen voi kääntyä, kun apua tarvitaan. Sitä ei kyllä kannattaisi pelätä. Meillä on ollut Turussa jo vuosia tämmöinen neljännesvuosi-info-menettely, jonka parissa oli alkuvuosina noin kymmenkunta Turun keskusta suurinta yökerhoa. Tarkoitti sitä, että neljännesvuosittain pistettiin kullekin ravintolalle raportti siitä, että minkä verran heillä on 3 kuukaudessa tapahtunut järjestyshäiriöitä. Tarkoitus oli se, että he saa tietonsa omasta ravintolasta kaiken sen tiedon, mitä myös poliisi tietää. Jos on käyty tarkastuksella, mitä havaintoja siellä on tehty, hyviä tai huonoja, niin ne pistettiin siihen raporttiin. Se oli semmoinen, ja on edelleenkin semmoinen meidän tapa jakaa ruusuja ja risuja. Mutta jostain syystä niin kaikilla ravintoloilla ei ole ollut halua tätä jatkaa, mutta vaikka tämmöinen ilmainen palvelu on saatavilla ollutkin, että tänä päivänä siinä on mukana 4 ravintolaa. En tiedä mistä syystä mä sitä aikanaan 5 vuotta takaperin kyselin näitä ravintoloita, ketä haluaa jatkaa ja vastauksia ei tullut muuta kuin 4, niin heidän kanssa nyt jatketaan kuvio edelleen. Olisi tietysti hienoa omata ennustalahjat ja tietää näissä lupa-asioissa se, että kun lupaa jonnekin haetaan, niin aiheutuu siitä mahdollisesti häiriöä ympäristölle ja niin poispäin. Sehän on täysin totta, että on niin kuin paljon helpompi puuttua siihen ongelmakohtaan heti siinä alkuvaiheessa, kun et lähtee sitä sitten korjailemaan siinä vaiheessa, kun se on jo räjähtänyt käsiin. Et sen takia olisi hyvä, että ympäristön asukkaita kuultaisi näissä lupa-asioissa enemmän mitä tänä päivänä. Vaikka munkin pitäisi siihen lausunto jonkinnäköinen kanta ottaa siitä, että aiheutuuko tästä haittaa lähiympäristölle, niin se on äärettömän vaikea tietää, että aiheutuuko siitä vai ei. Tietysti jos entisyyttä on, siihen on helppo vastata. Mutta jos uuttakin lupaa haetaan, niin se on sulla mahdottomuus. Mutta mulle ei muuta. Jos teillä on kysyttävää, niin saapi kysyä. Joo, mä ihan kiusan sua sen verran. Sä oot istunut nyt Turussa anniskelupuolen tarjontatyöryhmässä muutamia kokouksia. Joo. Jos tämmöinen hot wash-appi kuumapesu nyt tähän näin, niin mikä on niin kuin ensimmäisiä kokemuksia? Tuolla on kuuntelijoita jokunen määrä myöskin linkkien takana. Onko siitä tullut sulle jotain lisäarvoa tai mitä meidän pitäisi tehdä toisella tavalla, että sinne kuntien suuntaan niin me aluehallintovirastus kuin sitten poliisiviranomainen niin pystyisi vielä toimimaan enemmän? Toiminta on mun mielestä vielä niin kuin aika alkuvaiheessa. Mä olen niin kuin pettynyt siihen, että siihen ei ole ravintoloita lähtenyt enemmän mukaan. En tiedä mistä syystä, mutta ei ole ehkä halua lähteä sitten tällaiseen toimintaan. Mä ymmärrän sen, että on ravintoloita, siellä on omiakin kiireitä ja se
ravintolaruotsijan työ on kiireellistä, mutta siihen pitäisi saada enemmän ravintolaväkeä mukaan, niin että se homma saataisiin paremmin pyörimään. Muutoin kyllä ne ideat, mitä siellä nyt ollaan ilmoille heitetty, niin on ihan hyviä kyllä, mutta niin kuin mä sanoin, niin aika alkuvaiheessa kyllä vielä ollaan mun mielestä. Selvä. Kiitokset tästä.